Ladies and gentlemen, we want to welcome you to an evening of burlesque. Muotia, jotain tämmöistä mustaa muotia. En mä muuta tiedä. Ja meikitkin on aika tummia. Jotain taiteeseen liittyvää ehkä. Ei kyllä sano mitään niin kuin mulle. Jonkinlainen ruoka. Ei kunainen, ehkä ulkomaalainen ruoka. No se on ehkä semmoinen pääosin naisten vapauttavaa niin kuin semmoista seksuaalista itsensä ilmaisua. No yleensä naisten tanssimista, jossa ehkä tanssitaan vähisvaatteessa tai en tiedä, sellaista ehkä sensuellia tanssimista. Joku semmoinen nuorten uusi joku juttu. Esittävät tanssitaiteen muotoissa kuitenkin vaatteet lähtee aika nopeasti pois. Jotain hullua se on. Se on jonkinnäköinen naiskulttuurin muoto, mihinkä liittyy jonkinnäköistä erityistä pukeutumista ja esiintymistä, jonkinlainen show-muoto. Se on semmoista teatteria, missä ollaan aika vähissä vaatteissa. Venäläinen kissa. Tanssilaji tai tanssimuoto, jossa pukeudutaan värikkäästi ja vähän erottisesti ja semmoista ilosta, aistillista tanssia. Alun perin sana burleski tulee italiankielisestä sanasta burlesco, joka tarkoittaa pilailevaa, liioitellun hullunkurista ja parodioivaa. Lyhyesti sanottuna burleski on sensuaali performanssiesitys, joka sisältää musiikkia ja tanssia ja jossa on tärkeänä osana itseironia. Burleski sai alkunsa jo 1800-luvulla, kun huomattiin, että kahviloissa istuva yleisö piti itseensä kohdistuvaa pilkkausta viihdyttävänä. Tämän takia vuonna 1881 avattiin Cabaret-ravintola, jossa oli tarjolla laulua, alkoholia ja tanssia. Ravintola oli suuri menestys. Viktoriaanisen ajan yläluokkaiset ihmiset etsivät vastapainoa alatyylisestä huumorista ja koomisista musiikkiesityksistä jäykän arkensa rinnalle. Seinäjoen kansalaisopistolla on mahdollista aloittaa burleskin harrastaminen. Kurssin vetäjä Elena Puumalainen on harrastanut burleskia 3 vuotta ja opettanut muita erilaisia tansseja, kuten itämaista, flamenkoa sekä sambaa jo 10 vuotta. Tärkeintä ehkä on se, että se mahdollisuus niin kuin ainakin tunnin aikana olla nainen ja nauttia siitä niin kuin omasta naisellisuudesta. Minusta se on se tärkeintä, koska yleensä niin kuin arkielämässä joudumme usein olemaan jotain aivan muuta kuin naisia ja miehiä, vai enimmäkseen niin kuin veronmaksajia ja työtä tekeviä, että se on vähän niin kuin harmillista, että burleskin ansiosta niin kuin pääsen ilmaisemaan oman naisellisuuteni. Burleskissa on just se hyvä juttu, että ei vaadita tietoa kehon rakennetta vai kuka tahansa nainen, mies, ikä, niin kuin sukupuolta huolimatta voi harrastaa siitä ja nauttia omasta rumillisuudesta. No asenne on aina tärkeä ja itse korostan aina tunnilla siitä, että kannattaa niin kuin tanssia tunteilla, mutta se on niin kuin tavallaan taas omasta asenteesta kiinni, että ei mitään niin kuin erikoistaitoja vaadita. Tämä liike on yksi ensimmäisistä, jonka Elena opettaa ryhmilleen, sillä siitä käy hyvin ilmi burleskin filosofia. Karita Hopiavuori ja Meri Pekkonen ovat harrastaneet burleskia muutaman kuukauden Elenan opeissa. Karita kertoi burleskin olevan hyvää vastapainoa hänen työlleen. Olen saanut tästä burleskista myös itsevarmuutta lisää ja sitä tänne nyt tultiin hakemaankin, että tulisi sellaista itsevarmuutta ja
sitten halua laittautua paremmin ihan arkenakin. Burleskissa kiinnostaa katsoa tietysti niitä näyttäviä asuja ja ne on niin kauniita ja hienoja, mutta ne burleskitanssijat on niin naisellisia ja seksikkäitä, niin on tahtonut sitten löytää itsekin semmoisen naisellisuuden siihen. Kuinka paljon on valmis näyttämään? No, en ehkä vielä paljonkaan, kun ei ole sitä itsevarmuutta vielä ehtinyt tulla, mutta jos tätä on mahdollisuus harrastaa vuosia, niin sitten se varmaan kuuluu asiaan. Ehkä voisi joskus alkaa keksiä jonkun seksikkään taiteilijan nimen ja menemään sitten tanssimaan muuallekin. Mutta hyvällä porukalla tietenkin sitten, että kaikki muutkin on yhtä valmiina ja rohkeina. Burleskissa on aina juhlistettu kaiken kokoisten, muotoisten ja ikäisten ihmisten upeutta. Tärkeintä ei ole ollut se, että ihminen kiihottuisi, vaan huumori ja itseironia. Asian ydin ei ole niinkään vaatteiden väheneminen, vaan kiusoittelu ja härnäys. Kuten Ann Korjo on sanonut, naisen paras valtti on miehen mielikuvitus. Nimi on olennainen osa lavahahmoa. Monelle esiintyjälle heidän lavahahmonsa edustaa heidän sitä puoltaan, minkä he tavallisesti saattavat kätkeä muilta. Bobby Red on harrastanut burleskia vuodesta 2012. Bobby Red kertoi, että nimenvalinta on pitkä prosessi. Bobby, eli unikko, on hänen lempikukkansa, ja Red johtuu hänen lähes aina punaisista hiuksistaan. Mullahan lähtee ihan täysi rooli päälle, kun mä menen lavalle. Sillain, että mulla on ihan päivätyö ja kaikki, niin en halua sekoittaa näitä kahta keskenään. Eli klassinen burleskihan tarkoittaa lähinnä sit semmoista just niin kuin oikein viettelevää ja viekottelevaa ja oikein kauniita ja tosi paljon paljetteja ja kimalletta ja vanhan ajan glamouria, ehkä jotakin turkiskeeppejä tai jotakin tällaista näin, niin kuin tosi semmoista klassista ja yleensä siinä käytetäänkin jotain vanhan ajan klassista jazzmusiikkia tai bluesia. Ja sitten taas neonburleski. Mä itse olen ehkä enemmän tätä neonburleskin kannattajaa tai niin kuin neonburleskin tekijä. et siinä tosiaan niin kuin, sä voit tehdä ihan mitä vaan. Sä voit olla kuka vaan. Esimerkiksi mä olen hammaskeiju, niin se on mun näkemys ja mun tuotos neonburleskista. Tosi klassisia asusteitahan on hansikkaat, nailonit ja niiden riisumiset hitaasti ja nautiskellen. Korsetti on hyvin oleellinen osa klassista burleskia. Mut sit jos mä teen jotain tosi neonburleskia, niin sit vaan taivas on rajana, että mitä mä teen. Yleensä asut ja rekvisiitat johdattelee sun numeron juonen. Yleensä kaikki on pieni tarina, pieni teatterinäytös. Joku johdattaa sut aina siihen, miksi sä alat riisumaan. Eli ne rekvisiitat ja kaikki on todella tärkeässä osassa siinä. Se, että mitä mä lavalla teen ja kuinka paljon mä siellä paljastan, se riippuu ihan täysin siitä, mikä se mun numero on, mikä siinä on se idea. Mutta kyllä mä joka kerta kyllä tissit näytän tasseleille, että kriittiset paikat vaan piiloon, niin that's it. Se on mun kroppa, niin burleskissahan nautitaan just siitä omasta naiseudesta ja kropasta ja siitä, että hei, kattokaa mitä mulla on. Et olkaa ylpeitä tekin kropastanne. Burleskin suuri kukoistuskausi oli 1920-luvulta 40-luvulle, jonka jälkeen radion ja television suosio vei ihmisiä poispäin burleskiesityksistä, ja ihmiset jäävät omille kotisohvilleen.
Olivia Rouge, jonka taiteilijanimen lopussa oleva rouge tarkoittaa hunaista, on harrastanut burleskia vuodesta 2008 lähtien. Olivia tuottaa Teerenpeli Tees-tapahtumia, esiintyy itse ja opettaa burleskin saloja muille. Burleski on mulle kyllä, se on siinä ammatin ja elämäntavan välimaastossa, että ammatti se on totta kai joo, mutta elämäntavan siitä tekee myös se, että kaikki oikeastaan mitä mä teen työkseni niin liittyy jotenkin tosi vahvasti burleskiin. Ja tosi moni ystävä on niin kuin burleskipiireissä ja näin poispäin, että kyllä se niin kuin ihan jokapäiväiseen elämään mulla kuuluu. Kun mä lähden valmistelemaan uutta esitystä tai numeroa, yleensä itse saa valita teema ja näin, eli harvemmin on silleen, että joku tapahtuma, mihin sun pitää tehdä joku tietynlainen numero. Joku inspiraatiohan siinä aina on, että onko se sitten musiikki vai joku tietty elokuva, mistä on saanut jonkun idean tai joku väri. Se voi olla ihan mikä tahansa, mistä niin kuin lähtee sit rakentaa sitä. Ja sitten pitää keksiä se, että millainen numero se on, että onko se humoristinen, onko se klassisempi, onko se synkkä, onko se iloinen. Vähän siitä hakea siihen ja just että haluuko siihen tuoda kahta täysin eri aspektia, että onko se niinku sekä humoristinen että tosi seksikäs vai niinku mitä. Sitten kun on sen tietyn idean siihen saanut, niin sitten totta kai lähdetään miettimään sitä musiikkia ja kestoa yleisesti ja asuja totta kai. Kokonaisen burleski-shown tai esityksen valmistamiseen voi mennä tosiaan. No, mä oon tehnyt kaikista nopeiten viikossa, mutta se on todella sellainen rykäsy, että mulla on ollut oikeasti kaikki materiaalit valmiina. Mä oon hamstrannut jostain joskus tietyn värisiä juttuja ja sit mä oon saanut tehtyä ne viikossa. Sitten on ollut, että mä oon tehnyt esimerkiksi asua 8 kuukautta ja näin poispäin, että se vaihtelee tosi paljon, mutta useimpia kuukausia on yleensä semmoinen. Aika usein kysytään, että miten kotona suhtaudutaan tai miten perhe suhtautuu siihen, että mä oon burleski-esiintyjä. No, mä oon ollut mun miehen kanssa 12 vuotta yhdessä, eli hän on ollut siis mun kanssa jo silloin, kun mä olen päättänyt, että musta tulee burleski-esiintyjä. Ja on joskus kysellyt, koska tosiaan usein kysytään, että no mitä sun miehesi ajattelee, että muut miehet ja naiset kattelee sua, kun sä oot puolialasti lavalla. Niin mun mies on sanonut aika hyvin sillä, että no, hän on siellä mukana katsomassa ja hänelle on ihan sama, ketkä siellä kuolaa ja vislaa ja tekee näin, koska hän on kuitenkin se tyyppi, joka vie sen kotiin. Mä oon tosi onnellinen siinä mielessä, on myös paljon. Tiedän esiintyjä, jotka joutuu olemaan ihan hiljaa siitä, mitä he tekee joko perheen tai sitten esimerkiksi arkityönsä vuoksi. Ja musta se on tosi surullista, että sitä ajatellaan niin jotenkin pahana asiana kuitenkin, että tämmöistä voi harrastaa tai tehdä osana työtä. Onko kohdannut halveksuntaa burleskin takia? Totta kai olen kohdannut, mutta onko mä antanut se häiritä mua, niin en tietenkään. Ja yleensä ne, jotka on halveksunut, niin on ehkä ihmisiä, jotka ei tiedä, mistä on oikeasti kyse. Toi ero burleskia ja strippauksen välillä, niin ihmiset, jotka on nähnyt burleskia livenä, niin kyllä tajuaa sen eron sit saman tien. Et sit totta kai ne, joille sä yrität selittää, että mikä se ero on. Ja varsinkin kun mäkin haluan aina mainostaa sitä, että mä en pidä itteeni parempana kuin perustripparit. Tai siis perustripparit, eli että kyllähän mäkin riisun vaatteita ja näin poispäin. Eli en pidä itseäni millään jalustalla. Niin sit siinä vaiheessa ainakin mennään ihan sekaisin, että siis hetkinen, että mikä tää nyt sit on tää ero ja näin. Eli se, että totta kai paljon löytyy ihmisiä, jotka ei tiedä sitä eroa, mutta että sit se on paras aina vaan selittää, että no tuut kattoo, niin sit sä näet. Yläkropan shimihän on periaatteessa sama liike, millä voi pyörittää tasseleita. Eli että liike on niinku vaan yläkropassa. Ja se on siis tämmöinen. Ja siihen kun lisätään sitten tällaiset. Burleskin suuri viehätys on seksikkyys sekä se, että se on avointa kaikille.
Suomessa burleskeä voi nauttia erilaisissa tapahtumissa, baareissa, pubeissa sekä Helsinki Burlesque-festareilla. Esityksiä ei yleensä suunnata vain yhdelle tietylle kohderyhmälle. Marraskuussa 2014 An Evening of Burlesque kiertueensa Suomeen tuonut burleskiryhmä veti näyttävän shown Tampere-talolla lähes täydelle salille. Ryhmä on lähtöisin Britanniasta ja shown tähdet tekevät burleskia koko päivä työnään. Yksi shown tähdistä, Amber Bass, kertoi, että on tehnyt burleskia 10 vuotta. I ended up becoming a burlesque performer because somebody suggested that I should do burlesque. I used to do musical theatre, so I used to be in musicals where I would go for an audition and then I would wait a long time to get a job and then I would get a job, and so I found this process quite stressful. And also when I got a really big musical in London in the West End, I was in Les Miserables. I didn't enjoy it so much, and then I was thinking, what else can I do in show business? And so I started to write songs, and then a photographer asked me to model for him in a 1940s, 1950s pin-up style. And this was because he was taking my photos for my CD. And so I modelled for him, and then he told me about burlesque, and then he said, you should do burlesque. And I was like, what's burlesque? So then he told me what burlesque was, and then it took a couple more years after modelling for him until I took the plunge, and it was probably the best thing I've ever done, because now, 10 years later, I'm still doing burlesque all around the world. I love performing on big stages, especially when the audience understands what's going on. So if there's, sometimes I perform to 10 people, sometimes I perform to 2,000 people. As long as the audience understand what's going on, then it's always an amazing experience. Look at you, let me have a seat here, Bowie. Look at this. Come, class it up, please. Tom, look at this. Oh, you're Jewish. Oh. Who knew? I thought you didn't like the cold. Let me have a seat. Oh, yes. Oh, this feels good. This feels right. I still get nervous when I go on stage, especially if it's a new country, especially if it's a new song or a new dance that I've created. I think the best thing about performing is connecting to the audience, it's like magic. You say something, you do something funny, the audience laugh. It's that give and take, it's that connection you have with strangers. You've never seen these people before, but you have this magical connection. I love that about performing. Burleski on lähtöisin Englannista sekä Ranskasta, ja näin ollen siellä burleski on tunnetumpaa kuin esimerkiksi Suomessa. People in England love burlesque because it's very much, a lot of burlesque was created in England and France. It's where it developed, with the Moulin Rouge and the variety. So it's very much in British history, the humour of burlesque. I think British audiences love it. Honey, would you like to touch my bunny? Come on. Myxomatosis, that'll teach you. It's very contagious. Suomessa on tällä hetkellä noin 30 aktiivista harrastajaa, ja harrastajien määrä on koko ajan kasvussa. Siinä ei ole sukupuoli- eikä ulkomuotorajoituksia, kunhan vain löytyy asennetta. The advice I would give to a beginning burlesque performer is make sure you have a skill. So if you can't dance, take dance classes. If you've got a beautiful voice, then use your voice. Or if you're funny, use your comedy. Find the thing that you're good at and use that. Don't just think, it's striptease. It's much more than that. It's entertainment. So you need to have a skill. And so if you don't have one, get one. Learn to hula hoop or do fire, but get a skill. That's what I would say to any new burlesque performer. Is sitting all alone in your room. Come hear the music play.